Hello hei, tässä tulisi tää meikäläisen esittelyvideo, eli stay tuned. Moi, mä oon Nea. Mä oon nuoriso-ohjaaja täällä Nuorisotyö Placeillä. Wow. Mä lupaan harrastuksia, mä piirrän, maalaan, neulon pari sukkapari vuodessa, kuuntelen kaikennäköistä musiikkia, k-popia, katselen animea, mangaa, luen kirjoja, sarjoja, voi, kauheasti kaikkea. Eli puheenaiheita varmasti löytyy meikäläisen kanssa. Mä oon tosiaan Placen somevastaava ja julkaisen kaikki meidän aukiolajat sun muut sitten tonne someihin ja niitä kannattaa muuten seuraa, koska sinne tulee niinku ihan kaikki. Mä ylläpidän myös Sipo Nuorisopalveluiden YouTube-tiliä melkeinpä kokonaan itse. Mä oon yksi meidän 4 ohjaajasta, ketä on töissä täällä Placella. Meitä on minä, eli Nea, Mario, hän on meidän tilavastaava. Sitten meillä on 2 iltaohjaajaa, Kimi ja Teemu. Olen myös mukana netaritoiminnassa. Meillä on siis semmoista nuorisotilaa niin kuin pelitoimintaa, eli striimataan pelaamista joka toinen viikko tuolla Twitchissä netarifi-tilillä. Se kannattaa seuraa. Mä vietän suurimman osan mun ajasta täällä Placella. Nytkin mä oon täällä toimistohommissa tänään, vaikka tila on auki. Joskus mun saattaa löytää tuolta Nikkilästäkin. Mä vedän siellä Nikkilän nuorisotila Nuorikalla niin K-pop-klubia ja askeltelukerhoa ja milloin mitäkin. Joskus mä vaan hengaan siellä. Mut suurin osa ajasta tosiaan täällä Placella. Nähdään täällä.